No niin, eli morjesta kaikille. Minä olen Peggy Peruna. Ja tänään pelattaisiin vähän Zubaa. Otetaan täältä joku Mission Complete juttu tästä. Saatiin ainakin 30 kolikkoa ja yksi avain. Mä laitan kultaisen arkun tänne. Aamulla ei oo klaani, mun pitäis perustaa joku klaani. Ehkä mä perustan vaikka klaani tästä. Okei, kaikki jotka pelaa Zubaa, niin nämä liittyy jengiin, minkä mä aion justiin perustaa. Ottakaas. Mikä sen nimi voisi olla? No. Enkä mä tiedä tällä kertaa tämmösen vähän outon, mutta ei silti mitään hätää. Oho. Miks tää on pois täältäkin? Mä painan väärää nappia. Noniin. Pokaaliraja on 200 ja... Ei kun mä laitan 100. Ei kun 0. Niin. Sitten laitetaan color, mä laitan merkiksi vaikkapa tämmösen kalanraadon. Ja sitten oikeastaan näin ja... Noin, confirm. Selvä, nyt tää perustuu gängin nimeltä Raivohullut. Elikkä, jos teillä on Zubaa, liittykää tänne Raivohulluihin, jos teillä on Zubaa. Mutta nyt otetaan matsit ihan oikeesti, ei ketään kiinnosta nämä hommat. Otetaan vaikka tää Larrylle mennään. Oh, Badulani vei. Ei kiinnosta mikään tulee lepinästä tai gängistä ja muusta. Se ei edes kiinnosta ketään. Oh, mulla on heti keijassa tähän alkuun. No just. Mä menen vaan sekkaamaan jäällä joo. Sieltä kerätään pikku jousi. Hetkinen. Tuli joku tyyppi. Onks se siellä kotka vai? Kuka oli? Mut se kotka on paha ainakin. Nähtää tuon vartija. No onneksi ei oo kotka. Se on kotka, se on ollut pahaa tilanne. No niin, mä tapoin nyt heti siitä ja sit kerätään ne kaikki nää weaponit tästä. Täältä mennään pois ja mennään tuonne iglon sisään. Jep, tämä on minun maja. Minä pysyn täällä. No kiva, se tuli tulee tuolta. Mä voin kerätä tätä. No on sentään nämä aset, katsotaan se legendary weapon tippunut. Oh. Nikolas niminen. Okei, käydään tappaa joku lääkäistä. Mä haluan edellä joku Nikolas nimisen, koska sit mä käydä tappaamassa sen. Kuka sä oot? Se on Nix vaan. Nix, älä huoli, mä tapan sut. Wow. Mulla on turhaa toi tynnyri, kyllä mä tiesin jo, että sä liikut siellä sisällä. No oho! Ootko turkaa? No näköjään se haluski. Näköjään se oikein kirjas, että se saisi turpaa. Apua! Ei! Näkymättömyys! Se huomas mut. Ottaa siitä! Nytten vaan. Kerjätkät, ei te kerjäs. Te halusitte turpaa, mä annan teille turpaa. Teillä on kaikki nää hiilet. Kyllä tässä täälläkin ase. Ohtio, ohtio. Yes. Nyt mennään pois sen tulesta. Oh yeah. Kävi huonompi säkä. Ei, no niin mä kuolin. Häkkerin niminen pelaaja. No sitten saadaan jotain pokaaleja edes aikaiseksi. 11 kappaletta iskee sieltä. Zubaa on oikeastaan ihan kiva peli. Mä oon kyllä vähän koukussa tähän peliin. Nyt otetaan Nixi.
mutta Nixon niin nopea kekää kaikki aseet, joten kyllä se kelpaa, kyllä se kulkaa kelpaa. Kelpaa kuin rahaa tähän peliin. Ei ku, häh, miten niin rahaa? Oho, no miten mulla voi olla näin vähän heillä heti, kun mä aloitan täältä? Kaikki muut on jo aloittanut, sitten mä jään ilman mitään heloa ja sitten. No onneks on vampot, hampot, niin voi tehdä domaa kaikkea niin. No se saa jotain edes. Seksi! Ui herranjumala! Mene pois senkin! Sinäkin myös! Jää! No en mä kuule heti tän matsin alussa. Pelaa nimeltä Bruno. Okei. Mä tulin siellä 28, elikkä sieltä tulee tietenkin 4-. Ehkä voidaan auttaa toinen matsi Nixillä, ei mikään maksi. Maksimimäärät. No aloitetaan siltikin uusi matsi tähän, me otetaan täältä. Mä otin täältä muuten meidän ekassa matsissakin. Joo, kyllä mä tiedän, että aloittaa battle. Tää peli on vähän lagaava, mutta sitten kanttiin välttää, voi vaan välttää tämän pelin katsomisesta hastalavista. No niin, otetaan tästä kaikki aseet. No niin, nyt meillä on tarpeeksi aseita. Meillä on jo tarpeeksi kaikkea pronssikamaa, eikä pronssi ole huonoita. No varti alkaa mille. No ota vaan siitä. Apua! Älä alaa! Onko se kova tapa sut? Luuleeko se olisi mua parempi? Toi oikees vaan luulis, että mä olisin sitä parempi. Okei, mä on kaikki muu pronssi ja paitsi pyssy. No, siellä on hopea pommi, ei kaikki olekaan. Semmosta pronssikamaa. No, kuka alkaa mulle, mä heitän pommi sitä päin. Aa, sä alat mulle. No menepä sitten pois, että koska tää ei oo muuten sun aluettas. Tää on mun puska, mene pois. Kuule sinä. Ota siitä vaan. Mä oon sun pyssyä hengiä. Mä sun toi paapua. Niin on itteni, koska toi on jäänyt. Kyllä mä pärjään sille. Mä pärjään heti sille. Mä oon ihan kunnon jätkä. Mä oon sua ei kiipi. Apua! No ota mulle! Mene mieluummin pois, kun tappaisit mua, kun et sä voi pärjätä mulle. Ei kukaan pärjää mulle. Okei, nyt meillä on kultainen pommi. Mä laitan tähän 3 puuta. Hyvästi puu. Se oli puupölkky, niin kuin melkky. Puupalikka, niin kuin melkky. No. Mä otan täällä puskas kaikki lähellä olevia tyyppejä. Tai ehkä mä ei puhu. Oo sä tuolla huomas. Varmasti. Auto kun mä en oo niin pro, kun mulla ei oo crystal pusseja. Mä muuten otin Tsuvan alusta, koska... Kerran mä olin aika pro, mutta mä päätin ottaa Tsuvan alusta, koska mulla ei ollut sillä Nixia. Aika autosyy. Mutta kyllä mä vaan halusin ottaa Tsuvan alusta. Hipparoidaan. Koskin vaan. Täältäkin. Niin kuka alkaa mulle? Alaksä! Ottakaa vaan siitä! Ai, mulla aika vähän helma. Mä tarvitsin ainakin 2 hitkittiä tähän hommaan. Hitkittejä, yes. Ei vitsit. Oho, mennä sulle tulosana melkein. Apua! Pois! Herra jumala! Uaa! Sinne vaan siihen harvinaan tapakaan sen kippuun. Muuten. No sen tää kakkosiksi, ettei se... No sen tää kakkosiksi. Jos oltais hävetty heti alkuun, niin sit ois tulla aika huonoksi tämä matsi. No mutta se oli semmonen matsi. Otetaan vielä pari. Otetaan täältä vaikka... Shelly! Shelly päätyisi spinnissä. Mutta... Tää näyttää se kaivohullu tietenkin.
raivohillut, nörkkilaudan raivohilluja tyyppejä, jotka onkin raivossaan koko ajan. No niin, mä oon tuolta. Kaikki tyypit liikkuu. Kyllä mäkin voisin liikkuu, kun en mä ehtin. Wow. Siinä melkein ei haita pari. Otetaan tätä. Tarkan tarkka jousi, koska kantamanani on tämmöinen metri. Se on ainakin ehkä 20 metriä. Tai 10 metriä. En tiedä. Ota siitä! Vai haluatko sä turpaan? Kaikki haluu turpaa multa. Vartijatkin. Ai, no sattuuko toi? Uuto kultainen. Kultainen. Tää on mun. Anteeksi, Dike. Mutta sä joudut kuolee. Tiedänkö kenelle tyyppien nimet. Tuon leijonan nimi on Dike. Vai sit on pelaajan nimi. No en oikein tiiä. Tää on kaikki ihan ketä vaan. Tossa menee parempi pyssy. Tämmönen mappi. Okei, toita emootio. Mä muuten on legeaseen vartija. Sä et turpaa heti ensi istumaan. No alatko sinä luihiiri minulle? Ei muuten kannu. Koska mä oon vahva. En oo mikään plösö. Ite oot plösö siellä. No ui, sä oot aika pro. No et sentään pakli jää pelaajalle nimeltä XTVS. Joka on muutenkin outo nimi. Valmiiksi. Oi, oi, oi. Kiva vaan, kiitti vaan sulle Big Nick-pelaajani teltäsi. Siinä on typerä, kun käytät siirrelsi kaikki nää sinun käpälä. Ihan mitkä. No, käytät hiiriä aseenasi, viet minulta minun taisteluhaluni. Mutta taisteluhalu ei ole vielä mennyt. Me jatketaan vielä. Kyllä vain, en mä aio luovuttaa, en mä oon mikään pelkuri, joka luovuttaisi ikuisesti. Nyt puhuttu oikeesti nää äijät. Toivon tätä. Mä toivon tätä, vaikka täällä vatsaa vääntää. Pistäkää kommentteihin. Haluaisitteko, että mä tekisin tästä oikein Zuba-sarjan? Pistäkää kommentteihin. Ja pistäkää kommentteihin, ootteko tekin tuossa raivohulluihin? Vai onko teillä koko Zubaa? Pelaakohan kukaan enää sitä? Oikeesti, mä haluun tietää. Pelaako teistä kukaan Zubaa? Me voitaisiin... Tällaisiin raivohulluihin mä voisin pelata teidän kanssa. Mä löydän 2 kullasta asetta. Mikä tää on? Ja kohta mä saan sen 3. Sinulta tulehan tänne. I hate you! I hate you! I'll shoot you! I'll shoot you! No niin, saadaan 3 kulta-ase tähän heti aluksi. Ja tää nyt typpäkö nopeasti, niin kuin on 16 tyyppiä jäljellä. No tulikin tulee vauhdilla. No menkää pois kaikki ilmoitukset. Kyllä mä tiedän, että mun iPhone tarvii päivityksen, mutta se latautuu vasta illalla. Sanotaan näin. Mä saan joskus muuten uuden puhelimen. Ehkä tänään. Mä saan uuden iPhonein. Muuten. Älkää laita, kun mä teen mitään pahaa, jos mulla on iPhone. Oho! No niin, mulla on kaikki nämä kulta-aset käsissä. Kuka on eka, joka alkaa mulle? Se, joka alkaa eka, sanotaan kultaisesti turpaa. No sinäkö heitä pinua sillä pommeilla? Haluatko sä ite? Ja sinä myös!
pois kaikki ilmoitukset, kun niitä tulee koko ajan. Eks kuinka monen mielestä ilmoitukset on todella turhia, ettekä odota niitä peleissä? Mun mielestä on aivan sikaturhia, varsinkin jos teette videota esimerkiksi Zubasta, mitä mä just nyt pelaan. Tai jotkut sanoo Zuba, mä sanon Zuba. Muuten, ne jotka käyttää Androidia, tämä peli on siinä ikärajalla 3. Paitsi omenassa iPhone 9 Plus, vaikka tää on oikeesti 3. Kyllä mä saan pelata tätä. Tää on semmonen oikeesti semmonen lasten peli. Tää on niinku Brawl Stars. Silleen tuli. Oho. Oh. Tää on 5 pelaajan jäljellä, mä oon vieläkin hengissä. Nos mä tulon ykköseksi. Niin on, jee. Yeah. Oh, I'm gay, you! What is that, you? Yes, the loser. Loser! Apua! Ei! No niin, mä kuulan. No, tommosen pelaan. No joo, okei. Läppi on myönnetty ja 10 pokaalia. 10 saatu ja saadaan kolikoita. Kolikoita. Kolikoita alkaa satelemaan aivan kunnolla. Saada vielä gemiä ja oikein saadaan 30 gemiä. Sitten on 32 gemiä. Okei, mutta tämä video olisi tässä. Toivottavasti tykkäsitte ja pankaa tykkäyksiä ja tilkkaa kanava. Ja tästä me voitaisiinkin jo mennä tänne ja lopettaa tietenkin kuvaus heti siihen. Ja muuten, jos sä päätet Zubaa, niin laittakaa sinne kommentteihin. Pitäisikö te tätä sarja ja pelattako tekin Zubaa, mutta se olisi moikka.